ja sitten jos noin mun kaverit huutaa tuolla Discordissa aivan täysiä, niin eihän asiasta välitetä. No niin, nyt löytyy matsi ja mennään pelaamaan ja katsotaan mikä mappi tulee ja se on näin. Vittu saatana. Näyttää siltä, että meidän matsi ei mennytkään, mutta saadaan heti uusi. Meneekö vähän täysillä noissa? Ja näyttäisi, että se on jompikumpi näistä. Mä kyllä haluan overpassia, joten mennäänpä sinne. Juu. No niin. Me ollaan nyt täällä matsissa. Joo, mun lagaa ihan helvetisti. Se voi itkeä, mä yritän pelata. No niin, eka tappo siitä. Mitä helvet? Niin, olemme täällä takaisin pelissä. Laitoin vähän enemmän FPS, ettei näitä perunnalta. Meillä on AK täällä. Miks mulla on niin... Miks mun pyörii ne huonosti? 40 FPS. 40 FPS gameplay. Joo, no siis mä teen tästä hauskaa juutoa video, saatte elää tällaiset. Miten nää mun tiimiläiset nää flashit? Mä lupaan nää flashit nyt. Jää. Näitä on vähän huonommat grafiikat, ne pyöris vähän paremmin. Mitä helvettiä? No. Nintendo Switch CS 30 FPS. Pirun hyvä konta, tää 30 FPS CS nyt kyllä lähtee. Meillä on 30 FPS ei haittaa, kun mä saan silti nää äijät hakattua. Mä oon tottunut pelaamaan low FPS, mua ei kiinnosta. Ei helvettä oikeesti. Tää tommonen toinen. Tuolla on markkari. Ujetta mikä flash. Jää, no niin, katos. Eihän tää 40 FPS haittaa ollenkaan. Joo, me hävittiin tämä matsi ja sitten, mutta me voitettiin koko peli. Ja sen takia, koska niinku siis tää oli alle 1 FPS koko loppurekordaaminen. Mutta juu, eli... Joo, no tässä oli tämä video, että... Moro.